raivokkaasti ylös. Nyt oli vesihaatotyöskentely sen näköistä, että tätä on tehty ennenkin. Ai, Amerikan mestari tuossa ekana, kyllä, ja Joni komporoi pikkusen tuossa. Nyt askeltuu kuningaston altaaseen. Se arvokkaasti mennään, noin se menee siinä, ei hypitä, ei ylimääräistä. Se on vaikea tuo nousu tuolla. Kuule Hokkanon pari lähti tuolta pikkusen pitempään viihty altaassa, mutta nehän tykkäs vedestä tällä hetkellä erittäin hieman. Yhtä paria Hokkanon rallin menee sinne aluksi. Vesihauta ja Mika Suomalainen virallinen kunnanjohtaja heti hänen perässä. Ja aivan peräkkäin uivat he siellä. Ja Eukko hörppää siinä, nautiskelee tuota Rutaikon absinttia siinä mielessä. Ja sitten Ilpo Haalisto tulee aivan siinä yhtä aikaa rinnakkain ja mukavan vilmoittavaan vesihautaan tässä kuuman hautavassa kesäsäässä. Meillä on menossa tämä ensimmäinen. Huippuaika, 1.08.8 tällä hetkellä.